No niin, tässä Jami Kuperinen Häkkiradio täältä takakuristus Next Generation -tapahtumasta. Mulla on Tuomas Simola, miesottelijasta 20 minuuttia, Ville Mannista vastaa. Katteli kummalle isompi haulisi. Taisin voittaa kleni tänne. Mites 20 minuuttia, sä et edes hengitä kovin. Kerros vähän tunnelmia matsin jälkeen. No kunto kesti ainakin hyvin, että ei tosiaan kyllä hapottanut eikä hengästyttänyt yhtään, mutta lopputulos oli vähän vaisu, myönnettäköön. No Ville oli tosi kova siinä, kerros vähän fiiliksiä. Oletko yllättynyt, kun et saanut oikein minkäänlaista lukkoa sieltä tulee? No joo, yllättynyt, että mä aika lailla tiesin, että tämmönen matsi on tulossa, että Villellä on maailmanluokan giljotiini, että totta kai mä tyhmää ja tunge sitä päätä sinne, ja mä tiesin, että tossa päällä Ville tulee paini polvet maassa ja lantio painavana, että sinne on tosi vaikea lähteä hakemaan alle, ja jalkalukkoa kyttäili, mutta ei oikeastaan yhtään paikkaa, ja sit mä huomasin, että Villellä alkoi 10 jälkeen paukut loppuun, niin sitten aloin sinne hakea sitä sviippiä, että kun en aiemmin uskaltanut lähteä hakemaan sitä, ettei se pää tosiaan jää jumiin, ja sit se sviippi lähti ihan hyvin, mutta en saanut sit päätä lopetettua. Että oliko Villellä, tai oliko missään vaiheessa semmoista tilannetta, että sä olisit ollut pulastusmatsissa? No ei, että muutaman kerran Ville on tosi räjähtävä, niin pomppasi siitä mun halfin ohi, mutta mä palautin saman tien kaardiin, ja ei mulla silleen kyllä hätää ollut, että ei ollut. Mitkä fiilikset sulle jäi ton matsin jälkeen itsellesi? No perhana mulla oli se 2 minuuttia siinä lopussa, kun mä olin päällä suunnilleen, ja mä sain otettua selään, ja mulla oli poditriangelia, ja en saanut kaivettua kuristusta, että täytyy nostaa hattua Villelle, että mulla oli toi poditriangeli kiinni, ja runttasin kyllä noilla munasuojilla niin kovaa kuin lähtee selkärankaa, mutta ei siinä, siis kertoo kaverin sisusta, että siinä olisi moni äijä niin kuin musertunut pelkkään siihen, että nuo kupit painaa selkärankaa, mutta kova äijä, ei murtunut selkärankaa. No, näinkö mä oikein, että siinä yhdessä vaiheessa matsia myös oli Villellä jonkunlainen, oliko siitä sideista joku ote tai siitä kaarista hän painoi sua vähän päällä tuohon leukaan, näinkö oikein? Joo, se oli hauska puristus. Mä vaan otin siinä rauhallisesti, koska mä huomasin, että Ville käyttää aika paljon voimaa siihen, niin se hapottelee hyvin forkkuja. Mitä sä tykkäsit tapahtumasta muuten? Tää oli tämmönen ammattilaisilta, niin mitä tykkäsit konseptista? Kiitos. Kiitoksia. Anteeksi. Kysymys oli, mitä tykkäsit tästä konseptista ja tästä illasta? Hieno ilta ja tämmöistä kulttuuria mun mielestä suomalainen grappling kaipaa, että tälle on kysyntää ja niin kuin näkyy yleisöstä, tupa täynnä monta viikkoa jo ennen tapahtumaa, niin tämä on tosi hienoa ja mitä mä käsitin, niin nämä tulee jatkumaan takakuristuksesta. Varmasti entistä suurempana vielä. Kyllä, varmasti takakuristus tulee olemaan uudelleen. Ja mikä sun siinä kädessä on? Joo, odotas, mä laitan ton. No niin, te sotke. Elikkä mun vanha kaveri Teemu Pakkaleen, niin Teemu Pakkaleen, ei vaan. Joo, se on varmaan puoli vuotta luvannut, että mä saan fanipaidan, ja joka kerta kun mä näen, mä käyn kysyä, että missä se paita on, ja nyt se sit tuli, ei Teemun toimesta, mut yksityislähetyksenä, niin kiitos Teemulle Turku ja tsemppiä viikon päähän keitsiin, että komia paita, lupaan käyttää.